Tervetuloa. Mä en ole koskaan nähnyt tätä näitä ihmisiä. Antakaa aplodit. Pikkusen harmittaa, ihan kaikki eivät päässeet tänne sisälle. Tällä vuonnahan me julistamme Olavi Virran juhlavuotta. Hänen syntymästään on kulunut 100 vuotta ja tänään te tulette kuulemaan suuren osan hänen hienoja levytyksiä. Ja toisella puoliajalla painetaan vähän vauhdikkaampaan. Myös ollaan hyvin ikivihreissä tunnelmissa, jolloin Tom Jones-musiikki täyttää tämän Raumasalle. Rauman soittokuntaa johtaa, kuten aina niin kuin se ennenkin, Anne Lehtomäki-Koski.
meidän viimeinen konsertti tätä lajia ainakin toistaiseksi, ei sitä ikinä tiedä, niin saa ottaa kuvia. Yleensä se aina kielletään, mutta antaa mennä vaan ihan vapaasti, kuulkaa, saa kuvata. Ja muutenkin elää mukana, niin kuin tuossa jo kehoitinkin, se on meidän puolelta ihan jopa toivottavaa. Seuraavalla on elokuva musiikkia. Kanssa tehdään semmoinen 2010-luvun versio siitä, että Kalle Aaltosen Sulhanen johonkin kesäteatteriin. Katsotaan, miten se kuulostaa. Uni ja
Seuraavalla puoliskolla ja...
seisahtuu. Syliin jäät jo kylmenee. Tiedän, että taas niin yksin jää.